Moi. Ben TV taas täällä tapahtumien keskipisteessä. Tuolla takanani aivan äskettäin pääministeri Orpo kertoi presidentin ja hallituksen äskeisen neuvottelun tuloksista. Ja täällä vielä nähdään sosiaalidemokraattisen opposition johtohenkilöt eli Antti Lindtman ja takanani Tytti Tuppurainen kertomassa, mitä SOSDEM-oppostio on mieltä siitä, mitä tänään tasavallan presidentti ja hallitus yhdessä totesivat näistä ajankohtaisista ja hallituksen sisällä keskusteluakin herättäneistä kysymyksistä, jotka liittyvät yhtäältä Ukrainaan ja toisaalta Lähi-Itään. Että täällä taas ollaan tapahtumien keskipisteessä. Tänä päivänä kaikki puhumme Lähi-idän tilanteesta ja niin teen minäkin. Mutta ei unohdeta Ukrainaa. Venäjän raakalaismainen ja rikollinen hyökkäys Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan jatkuu. Venäjä pommittaa jatkuvasti ukrainalaisia siviilikohteita, jatkaa brutaalia hyökkäystään. En vieläkään käsitä, miksei länsi anna Ukrainan taistella antamillaan aseilla siten, kun on järkevää ja mitä kansainvälinen oikeus sallii, eli iskeä sotilaskohteisiin myös Venäjän puolelle. Mutta siitä Lähi-idästä. Nimittäin ensi maanantaina, tänään on perjantai, ensi maanantaina tulee vuosi siitä, kun Hamas, terroristijärjestö Hamas, teki väkivaltaisen, julman, murhaavan terrori-iskun israelaisia siviilejä vastaan. Yli 1000 ihmistä surmattiin, osa raiskattiin, panttivankeja otettiin yli 200. Ja se Hamasin terrori-isku aiheutti yhä edelleen Gaasassa jatkuvan sodan ja humanitaarisen hädän. Kymmeniä tuhansia ihmisiä on kuollut ja tilanne vain jatkuu. Suomen linja on hyvin selvä. Pitää saada välitön tulitauko, pitää saada panttivangit vapaaksi ja pitää saada humanitaarinen apu sinne Gaasaan nykyistä paljon tehokkaammin perille. Ja sitten tarvitaan polku kohti neuvotteluja, kahden valtion mallia ja neuvottelu osapuolena palestinalaisten puolelta ei tietenkään voi olla terroristijärjestö Hamas, joka ei pyri kahden valtion malliin, päinvastoin pyrkii Israelin valtion tuhoamiseen. Kun Hamas oli hyökännyt lokakuun 7. päivä, niin Hizbollah, kuten viime Ben TV:ssä kerroin, aloitti hyökkäyksen Pohjois-Israeliin lokakuun 8. päivä. Sen jälkeen ampunut tuhansia raketteja, kymmeniä tuhansia israelaisia on joutunut pakenemaan sieltä pohjoisesta. Ja Hizbollah siis aloitti täysin oikeudettomasti hyökkäyksen Israeliin. Nyt Israel on iskenyt takaisin ja nyt Hizbollahin lippua heilutetaan Helsinginkin kaduilla. Israel on täysi oikeus taistella Hizbollahia vastaan, joka käy sotaa Etelä-Libanonista, sehän on valtio valtiossa, Etelä-Libanonista Israelia vastaan. Totta kai Israelin pitäisi tehdä enemmän siviiliuhrien välttämiseksi, mutta se ei ole helppoa, koska nämä Hamasin terroristit, heidän johtajat, komentajansa, ne kokoontuvat ja toimivat bunkkereissa syvällä maan alla, jotka ovat asukkaa, siis tuollaisten tavallisten asuinkerrostalojen alla. Ei ole ihan helppo tällaisessa tilanteessa, vaikka Israel on pyytänyt ja käskenyt ihmisiä lähtemään sieltä pois. Ei ole ihan helppo välttää siviiliuhreja, kun käydään Hamasin ja sen murhanhimoisten Hizbollahin ja sen murhanhimoisten johtajien kimppu. No sit vielä Iran. Millä oikeudella edes näiden Palestiina-aktivistien mielestä Iran hyökkäsi muutaman päivä sitten Israelin kimppuun, ampui lähes parisataa ohjusta. Tuhot olisivat olleet valtavia, ellei Israelin ilmatorjunta olisi ollut riittävän tehokas. Mikä oli Iranin oikeus tähän? Ei mikään. Tietysti koko kansainvälinen yhteisö, ainakin kaikki, jotka siellä vähäkään ymmärtää ja arvostaa rauhaa,
ja sitä, ettei hyökätä tuosta vaan naapurimaahan. Kaikki nämä tahot tietysti tuomitsevat Iranin hyökkäyksen. Eri asia on sitten Venäjä ja kaikki sen kaverit. Mutta esimerkiksi Suomi on tuominut yksiselitteisesti Iranin hyökkäyksen. Nyt pitää toivoa, että Israelin vastaisku, joka taitaa olla tulossa, ei ole sellainen, että koston kierre siitä vain jatkuu ja pahenee. Sitten kotimaahan. Rakas kilpailijamme Vihreät piti puoluekokouksen noin viikko sitten, ja puoluekokouksen tärkeimmäksi aiheeksi näytti nousevan se, pitäisikö Suomen lainsäädännössä tunnistaa ja tunnustaa niin sanottu monisuhteisuus, eli että myös sellaiset perheet olisivat lain tuntemia, joissa puolisoilla voi olla useampia puolisoita. Aloite ei mennyt läpi, mutta pitivät tärkeänä, että yhdenvertaisesti tällaisia suhteita kohdellaan suhteessa perinteisiin parisuhteisiin. Siinä puoluekokouksessa puheenjohtaja Sofia Virta puheessaan sanoi muun muassa seuraavaa, sitaatti. Ilomielin toivotankin jokaisen kokoomuksen nykymenoon pettyneen sivistysliberaalin, onkohan mä semmoinen, tervetulleeksi meille, sitaatti kiinni. Minä taas voin sanoa Sofia Virralle ja vihreille, siis vihreiden kannattajille ja aktiiveille, että sellaiset vihreät, joiden mielestä nämä seksuaalisuuteen liittyvät asiat eivät ole niitä politiikan tärkeimpiä asioita, liittyvät ne sitten translakiin tai eheytyshoitoihin ja niin edelleen. Että ne ei ole niitä kaikkein tärkeimpiä, vaan kaikkein tärkeimmät asiat liittyvät ihmisten toimeentuloon, työhön, yrittämiseen, sosiaaliturvaan, siihen, että luodaan edellytykset työnteolle ja yrittäjille, että voidaan rahoittaa meidän hyvät palvelut, päivähoito, varhaiskasvatus, koulut, voidaan rahoittaa turvallisuus, sosiaali- ja terveyspalvelut ja niin edelleen. He, jotka ovat sitä mieltä, että nämä on niitä politiikan tärkeimpiä asioita, eikä nämä seksuaalikysymykset, he taas ovat hyvin tervetulleita meille. Ja vielä, vihreäthän vastusti tätä rajaturvallisuuslakia, jota kokoomus kannatti, eli että Suomi, demokraattinen oikeusvaltio, voi estää Venäjää ihan mielin määrin työntämästä Suomeen kolmansien maiden kansalaisia niin sanottuina turvapaikanhakijoina. Sitten syntyi Sofia Virran ja pääministeri Petteri Orpon välillä vähän kiistaa työperäisestä maahanmuutosta, sillä Sofia Virta väitti, että Suomi ei yritä houkutella työperäisiä maahanmuuttajia, vaan yrittää työntää heidät pois Suomesta ja antoi ymmärtää, että vaikeutamme työperäistä maahanmuuttoa Suomeen. Emme vaikeuta. Päinvastoin. Prosessit ovat nopeutuneet ja Helsingin Sanomien faktantarkistuksessakin tämä todettiin. Mutta sitä ei Hesarin faktantarkistajakaan noteerannut, että meillä on myös TEMin, työ- ja elinkeinoministeriön hanke, jossa me teemme 4 nimetyn maan kanssa erityistä yhteistyötä ja kumppanuutta, jotta sieltä saataisiin työperäisiä maahanmuuttajia Suomeen. Nämä maat ovat Brasilia, Intia, Filippiinit ja Vietnam. Siis teemme työtä saadaksemme näistä maista yhteistyössä Suomeen työperäisiä maahanmuuttajia. No, sitten meitä moititaan kyllä, että me vaikeutamme työperäisten maahanmuuttajien elämää, ja pakko myöntää, että me säädämme tämmöisen 1600 euroa kuussa minimin, joka pitää tienata. Ja sehän on ihan järkevää, koska mitä järkeä on tulla työperäisenä maahanmuuttajana Suomeen, jos ei sillä omalla palkallaan voi kuitenkaan itseään elättää, vaan suomalaiset veronmaksajat sosiaaliturvan kautta elättävät. Sitten olemme saaneet paljon kritiikkiä siitä, että teemme tämmöisen 3-6 kuukauden säännön ja näitä kuukausimääriä voi arvostella, mutta se perusajatus, että jos sä tuut työperäisenä maahanmuuttajana ja jäät työttömäksi, niin sä et voi jäädä tänne loputtomasti elämään veronmaksajien rahoilla, niin se perusajatus on ihan oikea. Tämä oli oikeastaan tällä kertaa. Palataan asioihin taas viikon päästä. Moikka!